Hyvä etäisyys. Remo täällä ja tervetuloa katsastamaan tähän mennessä kalleinta NHL-kokoelmaa, joka on Tampa Bay Lightning. Ja tämä kalleus johtuu siis ei yksinomaan siitä, että joukkue pääsi viime kaudella Stanley Cup-finaaleihin ja siellä on aika monta kallista pelaajaa, vaan totta kai tiedätte, että sisältää tämmöisen 91 kokonaisuus äijän kuin Steven Stamkos, joka maksaa 400 tonnia tällä hetkellä vielä. Elikäs Puntila lainaa kokoelman, ja katsotaan, että mitä täällä oikein on näitä kalliita äijä Stamkosin lisäksi. No, täältähän löytyy Tyler Johnson, 40 tonnia tällä hetkellä, 87. Sitten täällä on pari 88 vielä, Victor Hedman, 60 tonnia tällä hetkellä, ja Ben Bishop, 25 tonnia. Onpas se vähän muuten, pitäisikö hankkia kohta? Hinnat putoaa ihan huolella. Ja sitten täältä löytyy 23-24-vuotisen seurahistorian takaa muutamia paitoja. Täällä myös semmoista, joilla ne voitti sen Stanley Cup-mestaruuden näin esimerkkeinä. Ja sitten nämä ihan tuoreet. Ja sitten tää logo, mikä on mulla mun jengin pelailla aika vahvasti kaikilla sinisellä pohjalla. Tulee olemaan vaikeuksia palauttaa tää joukkue takaisin, koska sitten kaikilla omilla jengiläisillä on sama tausta siellä, että mitä se erottaa. Pitää olla vähän tarkempi siinä. Ja nyt katsotaan tuosta noita tätä diaa tästä kokoelmasta päivämäärä oikeassa yläkulmassa. 16-39 paketin kokoelma. 31 korttia yhteensä, peräti 13 rareja. Niiden keskiarvo 85,2 on aika hyvä. Muistakaa, niitä on 13, niin niitä on niinkin paljon. Ja kokoelma yhteisintä 540 tonnia. Tällä hetkellä, kun tää on tehty. 540 tonnia on pienellä erolla kallein. Se Dallas oli 500 silloin, kun tehtiin se, mutta siitä on kyllä hinta tullut tässä vaiheessa alas, koska sitten oli niiden tekemisellä oli yli kuukausi väliä, että se kyllä Dallas ei kyllä todellakaan ole tässä vaiheessakaan enää sitä 500. Mutta totta kai, kun täältä löytyy tämmönen yksi Stamkos, niin hintaahan ropisee sitten siitä aika kiitettävällä tahdilla lisää. No, tämä tästä nopeasti ja ytimekkäästi suoraan niin 9 pakettiin. Täällä näin. Tää on nähty jo muutaman kerran aikaisemminkin, niin lähdetään saman tien vaan availemaan. John Scotti! Jee! Sitä ei ollut edes aikaisemminkin. Loistavaa. Kerta kaikkiaan. Aivan täydellinen paketti. Uhu! Seuraava. Siis oikeesti. 282. Tää on niin... 282 ja pelin huonoin sijoittuminen. Joo. Tiesin vaan, että se yksi kotti, niin... Ne on vaan niin harvinaista herkkua, että... Ei tässä nyt voinutkaan enää realismin nimissä olettaa, että täältä mitään tulisi. Voi voi. No, tässä on vielä 7. Kato, taas 282. Heti sen jälkeen, kun oli edellisesti tullut 282. Joo, tuossa Skandelas on jo kokoelmassa. Sen lisäksi täällä on Vitaali on jo kokoelmassa. Nuo on jo kokoelmassa. Tässä tuli puolet. Ei, en mä noita tarvi. Okei, sen jälkeen vielä 6. Ei siinä mitään. Hyvässä vauhdissa, yksi hyvä pelaaja saatu jo. Okei, täältä pahnan perimmäisenä. Mark Stone, no, se on kokonaisuuden puitteissa paras tähän mennessä tästä kokoelmasta 84, ei sitä ollut edes vielä aikaisemminkaan. Tuossa on tommonen valmentaja, pelipaita, boosti, ne voi heittää menee. Chris Kelly, voi voi, no, tuli sinne kokoelmaan täydennykseksi, mutta ei pelaa niin kuin ei oikeaskaan elämässä pelaa. Okei, täällä on vielä 5, ei siinä mitään hyvässä tahdissa tällä hetkellä, nopea tahti, mutta ei mitään hyvien korttien tahti. Frans Nielsen, taas 84, ei sitäkään ollut aikaisemmin. Se on muuten kokonaisuuteen nähden, niin sillä on erittäin hyvä puolustustietoisuus. Se on muuten ihan jänskä, että sille ei muuten sitten, no ehkä se taklaaminen laskee aika paljon. Parit maalivahtiboostit, parit paidat kokoelmassa, no tässä sai 3 korttia kokoelmaan vain. Selvä. Enää neljä. Mitä tätä Tampa, tuleeko Tampa tarjoamaan sitten mitään vakiokokoonpano äijä vaiko ei? Aika epätodennäköistä, että tulis.
Siellä on Bowsakki piilottelee takana, mutta ei se mikään ihmeellinen ollutkaan. No, aika hyvä, että pelaajia ei ollut yhtään vielä. Että tästä tulee vaan puolikkaan paketin välitön pikamyynti. Bowsak, Kincaid, Ekholm. No, kokoelma täytettä. Vielä 3 pakettia kuitenkin. On tässä vielä pieni mahis. Emelin 83, Pekki 82, tonnin bonus. Ja as, no tästä tulee taas tämmönen kokoelmavideo. Sen kyllä jo haistoi pitkälle, kun aloitti nämä paketit, että tästä ei mitään hyvää seuraa. Miettikää nyt, sieltä tuli joku God Scott heti ekasta paketista, niin tähän se sitten lopulta johtaa. Vielä 2, voi voi. Ribeiro 85, mutta se on pikamyynti mulla. Mulla oli se jo aikaisemmin. Voi kökkö. Ja sit Zach Sill. Zach Sill, loistavaa kerta kaikkiaan. Täältä tuli enemmän pikamyyntiä kuin kokoelma kamaa. 3:5. Ja näin. Jo 16 kertaa. NHL-kokoelmien osalla ollaan saavuttu viimeiseen pakettiin, ja lähes kaikissa niissä niin ollaan samassa tilanteessa. Odotetaan ensimmäistä hyvää korttia siitä koko kokoelmavideon osalta ja kaikista paketeista. Ei tää oo niin kivaa. No, siitä niin viimeinen. Siellä ei ole mitään. Jaahas. Pitäisikö tässä nyt jotain kuluneita fraaseja alkaa taas heittelemään näiden kokoelmapakettien tasosta? Vancouver Arena, Wingels ja Mason Raymond. Okei. Mä jäisin tähän vaan kuitenkin ähisemään jotain näistä kokoelmapakettien tasosta, niin mä nyt säästän teidät siltä ja poistutaan paikalta ihan muuten vaan ilman näitä koottuja selityksiä. Pistetään noin 3 siitä vaan ja näin ihmetellään, kun ei ole enää avaamattomia paketteja. Ja se kehottaa siirtymään kauppaan. Juu ei. Näkemin tältä erää se oli siinä.